Täällähän on ollut kato kävelyssä vaikka siellä. Nyt me lähdetään tämmöisellä lumikenkäretkelle. Tässä nyt ei vielä tarvitsisi kauvoja eikä... Ja jos ei teitä näy takaisin täydenkuun aikana, niin sitten mä lähden katsomaan. Joku raapinut tuota puuta. Aika korkealla muuten. Tuolla on jälkiä. Se on... Onko hyvä exercise? Onko? Tänään polkee. Aha. Eikö? Olisi se hyvä, että sä houkuttelit meidät tänne. No, verkäin. Siellä se me on. Oi. Rasti, johon on merkitty aarrearkku. Ja sitten siinä on sanonut, että siitä tulee ohjeet sitten, mitä sitä tehdään. Chest and open it to find introductions. Mitä siellä aarrearkussa mahtaakaan olla? Mitähän siellä mahtaakaan olla? Se on varmaan mielenkiintoista. Joo. Okei. Läpäs auki. Wow. Kylläpä se oli hyvä aarrearkku tuo. What would Mikko do is what we all should actually do. Näkyy. Se on tämmöistä lihaista makkaraa. Halleluja! Täällä on muuten vähän lunta. Oho.